Moikka! Mä oon nyt täällä Jyväskylän kansalaisopistolla vähän opehommissa vielä ennen joulua. Ja meillä oli täällä pieni vitriininäyttely, niin nyt on tullut hakemaan näitä vitriinitöitä tästä pois ja siirtämään luokkaan niitä. Ja mä ajattelin, että samalla mä voisin vähän esitellä tätä meidän lasinsulatusjuttua. Elikkä täällä nyt on kierrätyslasista tehty muutamia töitä esillä. Aika paljon vietiin jouluksi jo poiskin. Eli kierrätyslasi aihioista sulatettuja ja sitten yhdistetty. Esimerkiksi peili on tuossa ja sitten on lasilautasia, mitä on vanhasta ikkunalasista sulatettu. Ja sitten on myöskin tämmönen maalaustekniikkaa ja pigmenttejä ja metallia ja sitten on täällä on myös ikkunalasisulatuksia ja sitten on erilaisista laseista sulatettu uudelleen koruja muun muassa. Ja täällä alhaalla on tämmönen ihana peili, mikä ei nyt kauhean hyvin tule esille tässä, mutta siinä on peiliä ja sitten on sulatettu ja liimattu on tämmöisiä aihioita niin tähän peilin päälle lumpeen lehtiä. Ja nyt me voitais mennä tonne luokkaan päin. Mä laitan vielä vähän tätä ovea kiinni. Eli se luokka sijaitsee täällä. Tämähän on pääkirjaston puolta. Täällä on sitten lehtien lukualuetta ja lasiluokka sijaitsee täällä, missä on muitakin opiston tiloja. Eli työpajoja. Täällä sitten käytävälle oikealle. Ja täällä ihan perällä on lasinsulatusluokka. Ja täällähän on ihan mukavasti tilaa työskennellä väliä. Nyt on ihan tyhjää, koska kaikki kurssit on jo loppunut tältä vuodelta. Ja täällä sitten on meillä hyvin varastotilaa. Keskeneräisiä töitä pystyy säilytellä täällä. Ja sitten on tuolla huoneessa hiotaan ja tehdään semmoista äänekkäämpää hommaa. Oven saa suljettua. Ja sitten täällä on näitä sulatusuuneja. Eli meillä on tämmönen vanha keramiikkauuni, todella hyvä uuni kierrätyslasin sulattamiseen. Täällä onkin tämmösiä nyt pieniä kierrätyslasipalasia ja tämmösiä helmiä tai nappuloita, mistä voi sitten yhdistämällä tehdä monenlaisia muita juttuja. Ja sitten tässä on tää lasisulatusuuni, missä saa vähän tarkempia lämpöjä. Nyt siellä on vaan pohjalla enää muutama tämmönen taivutustyö, eli pieniä lautasia. Näistä tuli kyllä tosi kivoja. Ikkunalasia ja siellä on sitten maalattu väliin tämmösiä hauskoja kuvioita. Eli tämmösiä juttuja täällä Jyväskylän kansalaisopistolla ja nythän on kurssien ilmoittautuminen käynnissä. Eli kannattaa nyt ilmoittautua. Siellä on luvassa 1 viikonloppukurssi, jossa pääsee hyvin tutustumaan lasinsulatustöihin ja sitten on myös pidempi viikkokurssi, joka on aina tiistai-iltaisin 2 tunnin ajan. Ja siinä tehdään kanssa sitten kierrätyslasia, sulatetaan uuteen muotoon ja tehdään monenlaisia töitä. Tulkaahan mukaan, olisi kiva nähdä teitä kursseilla.